Seuraavana tulossa on numero 5, Macklin Eemeli Nilsiäski. Seuraavana lähtövuoron kilpailija numero 6, Torvinen Turo, Santa Claus Team. Macklin Eemeli aikaan 47.85. Sirviö Salomo toisen kierroksen aikaan 45.67, yhteisaika 1.33.64 ja toiseksi. Radalla tulossa kilpailija numero 5, Macklin Eemeli Nilsiäski. Seuraavana lähtövuoron numerolla 31, Palosaari Joel, Vinkan slalomseura. Hyvä Eppo! Torvinen Turva, 40. Torvinen Turo aikaa 48.33 ja menee 7. Radalla tulossa kilpailija numero 5, Macklin Eemeli Nilsiäski. Seuraavana lähtövuoron numerolla 4, Lento Elian Santa Claus Team. Jokiaho Oskari, hänen toisen kierroksen aikansa 48.77, yhteisaika 1.36.15 ja hän menee kärkeen. Seuraavana lähtövuorossa ensimmäisen kierroksen jälkeen 4. oleva kilpailija numero 7, Jukkonen Sami Paina! Oi! Purista nyt vaan! Purista! Saako? No niin, nyt keskity. Ei ehkä niin tehokkaasti kuitenkin kotona. No kyllähän se veronsa aina vie. Purista. Hyvä Emppu. Hienosti tulee. Ämeli. Se on huikasta näyttää. Nyt huuetaan. Ja näin maaliin saapumassa kilpailija numero 5, Macklin Eemeli. Paina, paina! Paina, paina, paina! Loppuun asti!